Eri ihmisillä muistot voivat olla hyvinkin erilaisia, mutta silti niistä ihan jokainen on ihan yhtä oikea ja ihan yhtä oikeutettu. Sinä näet, että kaipaus valtaa mielemme. Ole lähellä meitä ja häntä, jonka olet kutsunut pois. Tue askeleitamme surun tiellä. Que mostrabas caminho longe, que mostrabas caminho longe, esse caminho passa ao Tomé. Luen teille roomalaiskirjeestä kohdan, jossa kerrotaan toivosta ja siitä kirkkaudesta, joka meitä odottaa. Ottakaa vielä vastaan Herran siunaus niin täällä kirkkosalissa kuin siellä striimin äärellä. Ett varmt deltagande i sorgen också till alla er som följer begravningen på distans. En sån här gång skulle man ju helst vilja vara på plats där det händer, men vi vet alla att det är inte alltid möjligt. Kaikella on aikansa. On aika syntyä, on aika elää, on aika kuolla. Surullisena elämän rajallisuudesta, mutta pelotta, kunnioittain ja rakastaen jätämme jäähyväiset Eevalle. On yksi asia, mitä te voitte Aino hyväksi vielä tehdä. Te voitte pitää huolta niistä ihmisistä, jotka olivat hänelle kaikkein tärkeimpiä ja rakkaimpia. Te voitte pitää huolta itsestänne, te voitte pitää huolta toisistanne. Sen te voitte vielä hänelle tehdä.